kunnossa tekevät. Niin, maakuntauudistus tuo meille siis kolmannen tason tähän hallintoon valtio- ja kuntien lisäksi vuoden 19 alusta. Ja tämähän oli se, mitä keskusta etenkin pitkään halunnut, ja nyt se siis näyttää toteutuvan. Juha Sipilä, sementoiko tämä maakuntauudistus keskustan vallan maakunnissa nyt ja ikuisesti? Tällä mitään tekemistä vallan kanssa tällä asialla. Me halutaan nyt varmistaa se, että järjestäjien määrä esimerkiksi tässä soteessa vähenee yli 300-18. Pystytään järkevöittämään nyt toimintoja ja työnjakoa. Mitään tekemistä, siis ei kävisi mielen vieressäkään, että täällä olisi jotakin vallan kanssa. Politiikassa ei ole vallasta kyse, selvä. Ville Niinistö, eikä tässä ole vallasta kyse. Sujuvasti se Sipilä leikkii naivia, kun keskustan kenttä on häntä onniteltu, että yksi asia on saatu läpi, eli väliportaan hallinto, minkä keskusta on aina halunnut. Mä voin sanoa, että me kannatetaan sitä, että maakuntatasolle tehdään demokraattinen hallinto, siitä riippumatta, että keskustakin kannattaa sitä. Eli musta on hyvä asia, että maakunta tasolle tulee vahvat vaalivaltuutetut valtuustot, mutta niillä pitää olla myös sellainen toimintakyky, että ne pystyy itse hoitamaan ne tehtävät. Mutta kunnissa niin halusin nyt oikeasti palata siihen, että mikä on ihmisten arjessa tärkeää. Kaikki kansainväliset trendit osoittaa sen, että mukavat kunnat ja mukavat kaupungit menestyvät. Eli se, että ihmiset haluavat asua kunnassa, siellä on viihtyisä elinympäristö, siellä on hyvät koulut ja päiväkodit, siellä on helppo yhdistää työ ja muu elämä. Siellä panostetaan kulttuuriharrastuksiin ja siellä on niinku tällaista uudenlaista niinku osallisuutta. Niin kuin eri aktiiviset kyläyhdistykset ja kaupunginosayhdistykset on osoittanut vaikka Roihuvuorella tai tuolla Teijon Ruukkikylissä, siellä uuden kansallispuiston kyljessä, että kun kunnat ottaa ihmiset mukaan kehittää kuntaa, niin tällaiset kunnat menestyy. Ja musta se näkyy tuossakin, että ne on kuntia, joissa on paljon työllisiä, paljon koulutettuja ihmisiä, ja kuntia, jotka on panostanut investointeihin, jotka Suomessa tällä hetkellä menestyy.